Tervehdys. Tässä videossa tarkastellaan hieman Ukrainan viisi viikkoa sitten alkanutta operatiivista vastahyökkäystä ja sen haasteita. Ukrainan vastahyökkäys on suuntautunut odotetusti etelään Saporitsan rintamalle, missä ukrainaiset ovat hyökänneet levellä alueella toistaiseksi ilman selvää painopistettä. Menestys tässä suunnassa mahdollistaisi etenemisen Asvanmeren rannalle, sitä kautta maayhteyden katkaisemisen krimillä. Tämä tekisi poistaan Hersonin eteläpuolella ja Krimillä olevien venäläisjoukkojen huoltamisen hyvin haastavaksi saattaisi pakottaa venäläiset vetäytymään vähintäänkin Krimille asti. Yhtenä vaihtoehtona oli lisäksi arvioitu, että Ukrainassa saattavat hyökätä Dnieprin alajuoksun itse padon eteläpuolella, jolloin voitaisiin tunkeutua venäisten saboritsan rintamalle rakentamien vahvojen linnoitteiden selustaan. Kahvokan padon räjäyttäminen kesäkuun alussa on kuitenkin ainakin viivästyttänyt tällaista mahdollisuutta. Venäjän linnoitettujen asemien läpäisy tiedettiin jo ennen hyökkäyksen alkua hyvin haastavaksi tehtäväksi. Venäiset ovat linnoitteen tasemia Saporitsan rintamalla jo yli puoli vuotta, rakentaen linnoitteita ja kylvään todennäköisesti miljoonia miinoja asemien suojaksi. Syvään porostettu linnoitettuihin asemiin tukeutuva puolustus on jotain, minkä venäiset osaavat, kuten toisessa maailmassa nähtiin muun muassa Kurskin taistelussa. Venäjän puolustus perustuu hyökkäyksen jatkuvan kuluttamiseen miinotteilla, tykisen tulella panssaritorjuntaa ja suoraan muuta aseiden tulella, ilmaiskulla ja vastahyökkäyksellä. Hyökkäjän liikettä hidastetaan minotteilla ja estettöillä niin, että siihen pystytään vaikuttamaan tulella pitkäaikaisesti, kunnes tappiot lopulta pakottavat hyökkääjän pysähtymään ja vetäytymään. Ukrainan menestyksekäs läpimurtohyökkäys edyttäisi mekansuudun joukon keskitettyä käyttöä nopeassa porostetussa hyökkäyksessä, missä asaleen yhteistyö olisi saumatonta ja perustyökaluna kaluna olisi mekanostettu pataljoona, bat, osana prikaatin hyökkäystä. Vaativa tehtävä, joka edellyttää osaamista kaikilla tasoilla joukkueesta prikaatin johtoon asti. Tähän ei ukrainalaisilla olevan vielä aivan riittävä osaamista. Ukrainan asevoimien koulutustason haasteet olivat tiedossa jo aikaisemminkin. Vastahyökkäyksen keskitettyjä mekanostettuja prikaateja on kootettu länsimainen tuella useita kuukausia talven ja kevään aikana – mutta osaamistaso ei ainakaan vielä näytä olevan aivan sillä tasolla kuin sen pitäisi olla. Ukrainan hyökkäykset näyttävät tähän asti olleen lähinnä vahvennetun mekanisoidun tai jalkaväkikomppanin hyökkäyksiä eri suunnissa. Hyökkäykset ovat edenneet hyvin hitaasti, usein vain joitakin satoja metriä päivässä. Pahimmallaan seurauksena on ollut kesäkuun 9. päivän kaltainen tilanne Saborissa rintaman länsiosissa, missä ukrainalainen ukra ukra PRATLE 2 M2-rynnäköpassi varustettu. Meikastu komppani hyökkäsi Leopard 2 panssarivaunujen ja Suomen lahjoittamien Leopard 2R raivauspanssarivaunujen tukemana. Jonomuodossa hyökänneen komppanien vaunuja ajoi raivaamattomiin miinoihin, ja miinaan ajaneita vaunuja kiertämään lähteneet vaunut osuivat sitten poistamaan uusiin miinoihin. Tuloksena oli melkoinen panssaripordelli, missä oli lopulta liikuntakyvyttöminä yli 10 bradley rynnäkkövaunua useampia Leopardeja ja kolme raivausvaunua. Osa vaunusta vaurioitui lisäksi venäisten tykistä tulessa. Henkilöstömenetykset näyttävät jääneen vähäiseksi länsikaluston paremman suojauksen ansiosta, ja ukrainaiset pystyvät ottamaan taistelukentän haltuunsa muutamaa viikkoa myöhemmin, jolloin ainakin osa kalustosta kyettiin evakuoimaan ja kunnostamaan uudelleen taistelukuntoon. Hyökkäys osoitti kuitenkin selkeitä haasteita koulutustasossa. Koulutettu joukko ei koskaan ajat tulla tavalla kasaan ja varjoituneiden vaunujen evakuointi on suunniteltu ja valmisteltu etukäteen niin, että ne saadaan nopeasti suojaa. Venäisten näkemyksen mukaan ukrainaiset ovatkin viimeisen kuukauden aikana käyttäneet taktiikkaa, jossa joukkojen vahvoiset osastot toimivat 5-10 kilometrin leveällä alueella. Tällaisen osastoon kuuluu 1-2 taistelupanssarivaunua, 1-3 hyökkäykkäpanssarivaunua, joskus myös konekivärillä varustettuja lava-autoja. Venäisten mukaan tällaiset osastot tietysti venäisten asemat. Selvittävät aukot venäläisten ryhmityksessä ja miinotteissa. Venäläisten ryhmityksen selvittämisen jälkeen ukrainalaiset suuntaavat aukosta läpi vahvennetun komppanin osaston, joka pyrkii yleensä kiertämään venäläisten ensilinjan joukot ja valtamaan etulinjan takana olevan kylän. Tähän liittyen venäläisten etulinjan joukot ja selustassa olevat joukot sekä tykistön asemat otetaan tykistötulen kohteeksi. Kylää lähestyttäessä. Äh, pakotetaan sen mahdolliset puolustajat vetäytymään kylän keskiosiin vaunujen, vaunujen suoraan mototulella, jonka turvin sitten aitaan kylän tuntumaan ja alkaa jalkaväki puistamaan kylää. Eteneminen tapahtuu venäisten mukaan viimeisen asti jonon muodossa levittäytymättä tai jalkauttamatta jalkaväkeä ennen kuin aivan viime hetkellä. Venäiset sanovat ukrainaisten hyökkäävän joko puhtaalle panssarivaunukomppanjalla tai ristinnallistetulla tai vahvintulle panssarivaunukomppanjalla. Aivan puhtainen panssarivaunukomppanion käyttö ei kuitenkaan tunnu todennäköiseltä sellaisella, kun ei pientäkään astuskeskusta voi ottaa haltuun. Jalkaväkeä tarvitaan aina. Kesäkuun 9. päivän hyökkäyksessä ukrainalaisten hyökkävä joukko näytti olleen vahvennettu mekanistu jalkaväkikomppania, mutta muuten tapahtumat tuona päivänä näyttävät tukevan venäläisten näkemystä ukrainalaisten taktiikasta, kuten myös Ukrainan tilan raporteissa olevat maininnat juuri kylien ja astuskeskusten vapauttamisesta. Taktena heikkoutena on jonon vuoron haavoittuvuus, koska hyökkävä joukon tulivoimaa ei saada tehokkaaseen käyttöön. Toki venäläisten minuutteet voivat pakottaa jonon muotoihin, varsinkin jos ei ole saatu tiedusteltua minuutteiden tarkkoja paikkoja. Pästuran käyttäminen hyökkäyksen tukena on tietenkin hyvä ja aivan perusasia, mutta vaikuttaa siltä, että yleensä kyseessä on ylhäältä etukäteen päätetty tulisuunnitelma, ja hyökkävällä joukolla ei ole aina kykyä tai mahdollisuutta muuttaa tulisuunnitelmaa joustavasti tilanteen kehittymisen myötä. Eli periaatteessa sama ongelma, mikä venäläisellä näyttää olevan. Toki ukrainalaisella näyttää olevan myös vaikeuksia viestiyhteyksien luomisessa hyökkäävästä komppanioista tuliasemiin. Joka tapauksessa komppani on aivan liian pieni joukko. Sillä ei ole voimaa saavutetun menestyksen hyväksikäyttöön ja selustaa jääden venäisten joukkojen tuhoamiseen. Pienetkin tappiot pysäyttävät hyökkäyksen, jolloin jäädään venäisten tykistö ja panssariturvata tulee makaamaan. Ukrainaisten vaikeuksien on nimestä monia syitä. Yksi joukkojen koulutustaso, josta on puhuttu, jossa alijohtajat eivät osaa vielä ottaa aloitetta tilanteen muuttuessa. Johtaminen on monissa joukoissa varsin keskitettyä, ja edestäjohtamista ei tehdä vakioidusti, jolloin venäläisten häiritessä ukrainaisten radioyhteyksiä tehokkaalla elektronisella häirinnällä toiminta usein pysähtyy, kun ylemmät päälliköt ja komentajat eivät kokene johtamaan. Kuten aiemmin mainittu, hyökkäykset tapahtuvat liian pienillä joukoilla ja jonomuodoissa, jolloin se panssarijoukon tulivoimaa ei voida hyödyntää täysimääräisesti. Pataljona on panssarijoukolla perustyökalu. Koska kansallinen yhteistoiminta ei hallita riittävästi, sulutteen läpäisyissä ei saada suojattua raivausvaunuja viulisen tulitukselta, omalla epäsuoratulella, savutuksella tai vaunujen tulella, eikä hallita pionerien ja yhteistyötä riittävästi. Hyökkäykset tulisi myös keskittää paremmin. Mekasodussa raivaamisessa raivausvaunuja menetetään eri syistä, jolloin kaustoa tulee olla riittävästi niin, että hyökkäys ei pysähdy muutaman vaunun menetykseen. Ukrainalaiset eivät myöskään näytä hyödyntävän parempia pimeätoimintavälineitä, jotka antaisivat edun yöhyökkäyksessä. Ilmeisesti koulutustaso vaikuttaa tässäkin asiaan. Omia ongelmiaan tuo Venäjän ilmaylivoima ja Ukrainan joukkojen ilmatorvallinen heikkous, joka vaikeuttaa toimintaa aukeassa maastossa. Venäjät ovat lisäksi parantaneet omaa taktiikkaansa. Ukrainaisten hyökkäykset pyritään havaitsemaan tiestululla. Selkein keskitetään tykistön ja suoranmuutonainen tuli hyökkäävän joukon tuhoamiseksi. Etulinjan asemat pidetään, mahdollinen hyökkään toisen portaan ja reservien eteneminen aukon läpi estetään. Omia reservejä käytetään vastahyökkäyksiin ja miinoitteita hyödytään taitavasti. Venäläiset pyrkivät näkyvillä miinotteilla ohjaamaan ukrainaisia paremmin naamioituihin miinotteihin – Minutteita myös täydennetään etenkin öiseen aikaan niin, että ukrainaisten raivaamia aukkoja saadaan suljettua. Venäisillä on myös käytössä rakenneheittimellä ammuttavia etämiinoja, jotka on erityisen vaarallisia, jos syökkävä joukko on joutunut pysähtymään sulutteeseen. Tämä venäiset oppivat itse kantapään kautta uuhledere-darin taisteluissa aiemmin keväällä. Ilmeisesti kaikista edellä mainitusta syystä johtuen Ukraina vielä päässyt suurempiin läpimurtoihin. Erityisesti miinotteet näyttävät olevan ongelma, Ukrainalaiset ovat ilmeisesti osin muuttaneet taktiikkaansa. Suuttu, että tiedustellaan ja raivataan jalkautuneilla pioneereilla usein öiseen aikaan. Hyökkäykset myös usein tapahtuvat jalkautettuna, ää, hitaasti ottaen venäläisten asemia haltuun. Tämä on hidasta ja riskialtista toimintaa, joka aiheuttaa myös tappioita. Ukrainat eivät kuitenkaan ole vielä käyttäneet kaikkia korttejaan. Suuri osa vastahyökkäyksen varatuista joukoista on edelleen irti taistelusta. Tähän sillä hyökkäyksellä on selvitetty venäläisten ryhmitystä ja taktiikkaa, päästy useammassa suunnassa läpi Venäjän suojavyhykkeestä, kuultettu venäläisten joukkoja ja jatkettu menestyksekkäästi iskuja selustaan Venäjän komentojen huoltorakenteen lamottamiseksi. Sama on myös varmasti opittu omista virheistä ja kehitetty omaa taktiikkaa. Ukraina on myös saamassa USAlta 155 mm DCIPM-kuormaamuksia, joilla saadaan moninkertaistettua tykistön tulivoimaa. Ukraina on sitten edellytyksiä toteuttaa suurempi läpimurtohyökkäys, kun tilanne arvioidaan eluseksi. Sellainen on odottavissa viimeistään elokuun puolella. Ukraina voi myös yrittää operatiivista manööveriä. Sillä on sillan pää Nieprin etelärannalla Hersonin kakkospuolella, joka voi mahdollistaa hyökkäyksen venäläisten selustaan. Toinen mahdollinen hyökkäyssuunta on Kahvukan patoaltaan ylitys. Työhöntyneen patoaltaan rannat ovat kuivuneet nopeasti ja ylitettävä joki on jo varsin kapea. Kolmas maailman suuntaan on Bahmut, missä Ukraina on ollut erityisen aktiivinen viime, viime aikoina. Nämä suunnat tarjoavat mahdollisuuksia venäläisten joukkojen sitomiseen toisarvoisiin suuntiin tai sitten etenemiseen venäjän syvyyteen, jos saavutetaankin menestystä. Venäläiset ilmeisesti pyrkivät ja valmistautuvat samaan, valmistautuvat omiin vastahyökkäyksiin ukrainaisten reservien sitomiseksi. Vaikka taistelut ovat toistaiseksi jonkin verran rauhoittuneet, kesän kuluessa on odotettavissa raskaampia taisteluita. Ukraina pyrkii saamaan aikaan suurempaa menestystä, valaakseen uskoa sekä oman kansaan että länsimaihin voiton Venäjä pyrkii poistamaan sitkeästi pitämään kiinni valtamistan alueista sodan pitkittämiseksi ja Ukrainaa väsyttämiseksi. Seuraamme tilannetta kesän kuulossa. Kiitoksia mielenkiinnosta.